Tervehdys, hän on suurleuka täällä ja kaljatestin aika. Vielä on vähän talvea tai ainakin kylmää kevät säätä, joten on aika taas testailla vähän tummaa visseä. Nepomusen David, Sherry Essayt, Chocolate Cake. Tämä on trooppinen stout, 7,6% Nepomusen tietysti puolalaista laatua. Tölkki on ihan asiallisen näköinen. Ja 10-12 asteisena on syytä nauttia. Tässä on kirsikkapyrettä, kakao, nipsejä, hiivaa, humaloita, naturaalisia flavoreita ja maltaita ohrasta. Joo, no. Ei saa jällä autolla, jos tätä juo, eikä saa juoda, jos on iso maha ja pitkä tukka. Joten vaikka mulla on iso maha, niin tukka on niin lyhyt, että saa juoda. Siitä se auki. Nyt mulla ei ole mitään isompaa olutlasia, niin otetaan pienlasista ja sinne sujautetaan. Trooppinen stautti. Kuulostaa aika rankalta. Kirsikkaa ja suklaatia. Ja ei huono. Aika rankka tuoksu. Tää on kyllä hyvin voimakkaat kirsikkaan. Ja tästä tulee mieleen joku kirsikkaramelli. Semmonen joku suklaakarkki, missä on kirsikkaa. En nyt saa pääni mikä, mutta semmonen joku tuttu maku tulee mieleen tästä tuoksusta. Aika hyvä. Aika hyvä. Ai että, nyt on hyvä. Tämä on todella paljon erilainen kuin ne perinteiset Imperial Stoutit, jotka on käytetyn moottoriöljyn koostumuksella paksuja, väkivahvoja, todella rankkoja. Tämä on trooppinen. Tässä on sellainen stoutin olemus, mutta tämä on kevyt, ilmava, helppo, suklaamainen. Siis todella vahva suklaa ja sopivalla kirsikalla. Kirsikka on tuoksussa paljon, paljon enemmän kuin maussa. No on törkeen hyvä. Ja tää ei oo koostumukseltaan hirveen paksu, tätä on todella helppo juoda. 7,6%. Ai on. Ei maistu alkoholi ollenkaan, ei yhtään. Tää on ihan kuin joku limonaati juonillisesti, mutta siinä on silti hyvä vahva suklaa mukana kirsikalla. Ja se suklaa on suklainen, ei semmonen kaakaomainen. Se on mielenkiintoista myöskin. Ja vaikka tässä on pientä makeutta alkuun, niin se kuivuu loppua kohti. Ei mene katkeraksi eikä kitkeräksi, mutta kuivuu. Ja se ilmenee ehkä enemmän sillä, että se hyvä, kevyt, kirsikkainen suklaa muuttuu hieman tumman suklaan sävyihin ilman muita makuja. Ai vitsiläinen tämä on ihan törkysen hyvä. Ja vaahto oli jonkun verran, se on hyvin semmoinen ilmava ja kuahkea rakenteelta. Se on tosi kiva suutuntuma, mikä siitä tulee. Tämähän on niitä, jotka joulun alla tuli. Tää on jostain syystä vähän jäänyt meidän. Tää saattelee, että tää on varmaan sen verran kakkaa, ettei tätä kehtaa juoda. Mutta taas kävi toisin. Tää on ihan järjettömän hyvä. Ainut ongelma tässä tuntuu olevan nyt se, että tähän tuntuu loppuvan kesken. Vaikka just semmoset perinteiset, vahvat, paksut, ärhäkät stoutit onkin kova juttu. Niin tällainen silloin tällöin, jumaliste, tää on hyvä. Tai miksei useammekin kuin silloin tällöin. Ja jos sulle ei maistu stoutit, perinteiset stoutit, niin kannattaisi tällaista kokeilla. Tää on ihan eri maata. Ja tää on ei liian trooppinen, mutta silti se kuvaa tätä hyvin. Vaikea sanoa, että tästä ei periaatteessa tule juuri mikään oluttyyli sinänsä mieleen yksilitteisesti. Tämä on periaatteessa niin kuin kaakao joissa, jossa on hiilihappoa ja kirsikan makua, mutta silti kuitenkin joku semmoinen mallaspohja ja enemmän suklainen kuin kaakaoinen, mutta juomana ehkä joku kaakaon tyylinen tulisi mieleen, ei kuitenkaan maitokaakao. Ihan käsittämätön. Ihan käsittämätön. 9,40. Miksei kymppi? No, nyt on aika vaikea antaa kymppejä enää millekään, kun aina olisi vähän parannettavaa. Mutta on tää vaan jotain ihan tajuttoman hyvää. Voisin ajatella, että tää saattaisi olla jollain tavalla parempikin, mutta en kyllä tiedä yhtään mitenkään. Aivan mieletön. Kiva. Kiva, kun katselitte noudut videoja ja nähdään joskus.